Parkelta päivää. 50 lippistä vuodessa haaste, osa 13. Tällä viikolla lippis vaihdetaan Laatusähkäri Oy toimitusjohtaja Kalle Pesosen kanssa. Heidän somesta on seurannut, niin nyt on iso todennäköisyys sille, että saadaan vähän väriä lippisrivistöön. Me ollaan tehty katot noihin taloihin tonne, tuohon valkoiseen ja vihreäseen, konesaamakatot. Tampereelle Sepän kadulle saavittu. Täältä löytyy Laatusähkäreiden toimitila. Tämmösiä pyörii Tampereen katukuvassa. No niin, mä oon saapunut Laatusähkäreiden toimitiloille tänne Sepän kadulle Amuriin. Viihtyisät tilat teillä täällä. Mitä Kalle Kyllä. Laatusähkärit tekee? No Laatusähkärit tekee kaiken näköisiä sähköhommia. Tietysti pääsääntöisesti keskitytään sähköauton latausjärjestelmiin, nykypäivänä sähköauton latausasemiin ja sitten ihan pieniin pikkuhommiin niin kutsutusti, eli yksityisasiakkaita, pieniä remontteja, taloyhtiön pikkujuttuja, eli näihin hommiin keskitytään. Eli tavallaan ei olla siellä isoilla työmailla, kerrostaloissa eikä muissa kohteissa, vaan pienempiä juttuja ja sähköauton lataushommia ja sähköisiä palovarottimia, koska se on nyt myös ajankohtainen juttu sen lakiuudistuksen myötä. Ja sähköiset palovarottimet pitää 10 vuoden välein maksimissaan uusia. Taloyhtiöitä paljon ja kuluttaja-asiakkaita ja sähköauton latausjuttuja. Kyllä. Se kuulostaa ihan hyvältä kyllä toi erikoistunut siihen pieneen ja tuntuu, että monelle se on hankala edes löytää semmoisen tekijän. Moni kysyykin, että teettekö pieniä, niin sitä aina vastataan, että nimenomaan tehdään. No niin, kyllä. Vaihdetaanko me lippiksiä? No vaihdetaan me. Kiitos. Kiitoksia. Tää on hieno. Kyllä sieltä väriä saatiin. Me on Kallen kanssa tavattu ensimmäisen kerran aikanaan erään taloyhtiön kattoremonttiasioissa. Hän oli siinä hallituksen puheenjohtajana ja tehtiin kattoremontti tämmöiseen rivitaloyhtiöön. Ja sen jälkeen niin ollaan saatu hänen omakotitalonsa tehdä katto tuonne Lempäälään ja sitä kautta on työn merkeissä saatu tutustua. Tuossa Laatusähkäreillä on kyllä hienon näköinen toi meininki ja idea tosta, että tehdään niinku pieniä korjauksia, niin sille on varmasti kysyntää nyt ja tulevaisuudessa. Tää väri erottuu edukseen.